Moro kaikille! Minun nimi on Harri ja tämän kanavan nimi on Harpatsonen Outdoors. Ja tällä kanavalla minä teen retkeilyyn ja matkailuun liittyviä videoita. Ja näillä minun reissuilla minun pääasiallisena kulkuneuvona, yöpaikkana sekä tukikohtana toimii minun taustalla näkyvä Toyota Yaris. Ja tällä videolla minä tulen esittelemään teille minun Toyota Yariksen ja kertomaan vähän sen toiminnoista. Eiköhän mennä. Ihan ensinnäkin, niin ideahan tämän auton rakentamisesta ei lähtenyt siitä, että jes, nyt mä ostan 3-ovisen Toyota Yariksen ja teen siitä maailman hienomman matkailuauto. Vaan syy siihen, että miksi mä lähdin tästä rakentamaan ensinnäkin matkailuauto on se. Mä vähän opiskelin ja tutkiskelin, että paljon tulee suurin piirtein maksamaan reissuauton rakentaminen ja mistä se kannattaa aloittaa. Niin mä menin yhdelle retkeilyautorakennusfoorumille ja siellä vähän keskusteltiin, että minkälainen olisi hyvä ensimmäinen retkeilyauto. Siellä luki yhdessä jutussa, että ennen kuin rupeat hommaamaan mitään isompaa pakettiautoa ja laittaa useita tuhansia euroja kiinni retkeilyauton rakentamiseen, niin ota sun tämänhetkinen auto, minkä omistat, ja tee siitä retkeilyauto. Ja näin ollen, minun sen aikainen auto oli Toyota Yaris, ja siitähän me rupesin tekemään siitä ensimmäistä retkeilyautoa. Ja minun mielestä se on onnistunut aika hyvin. Ja tämän taustapuheen jälkeen niin lähdetään tutkimaan, että mitä kaikkea siitä löytyy. Eli lähdetään liikenteeseen tästä apukuskioven alla olevasta osiosta ensin. Täältä ihan oikealta löytyy minun eteinen, eli siellä me säilytään minun kenkiä ja siellä on myös yksi kosteuden poistaja. Ja sen jälkeen niin täällä on minun muovikassissa minun vaatteet, eli tämä on minun vaatevarasto. Ja sitten tässä on minun riipparin niin tässä on riippari ja sitten tässä on underkiltti. Ja sen jälkeen niin tulee minun ruokaosasto. Täällä on kaiken näköistä niinku näkkäriä, sitten on kaikkea kokkailuvälineitä, kuivamuomanaa, muutakin mausteita ja sen sellaista. Ja tällä hetkellä siellä on minun tietokoneen näytön jalka, koska minun tietokoneen näyttö on kiinni tuossa toisessa telineessä, niin mä en tarvitse tällä hetkellä tätä jalkaa. Sitten mulla on täällä, löytyy tietenkin boomboxi, täytyy olla, että pääsee musiikkia kuuntelemaan. Ja tästähän on poistettu tästä autosta niin kokonaan apukuskin penkki sekä takapenkit. Ja mä oon niiden tilalle tähän tehnyt kertopuusta rungon ja sitten vanerista tällaisen lattian kautta pohjan. Ja sen päälle mä oon nitojalla nitonut tällaisen kankaan. Ei jää tästä niinku vanerista sit mitään tikkuja käsiä tälleen. Niin, ja sitten tietenkin täytyy näyttää vielä niin eteismatto, että kun mennään autoon sisälle, niin tähän jätetään sitten kengät. Nyt kun ollaan katsottu tää apukuskin puoli se ensin, niin katsotaan sitten seuraavaksi tuonne takakonttiin, että millä sillä näyttää. Katsotaan seuraavaksi sitten nukkumatilat. Kun autolla ajetaan, niin tää patja täytyy kääntää kaksin kerroin, koska se ei mahu olemaan tuossa pitkittäin suorana ajon aikana, koska ei mahu vaihekeppiä vaihtaa ja eikä pysty käsijarrua käyttämään. Joten se täytyy kääntää kaksin kerroin. Mutta sitten kun me tullaan tälleen parkkiin esimerkiksi, missä nyt ollaan tämmönen puskaparkki, niin otetaan tästä nämä tavarat eestä. Tietokoneen näyttö laitetaan tohon. Ja näin, meillä on sänky valmiina tässä. Ei muuta kuin pötköttämme. Hyvä. Nyt kun ollaan nukkumatilat katsottu, niin mä voisin seuraavaksi näyttää nojatuolin. Elikkä patjako on tässä suorana, ei muuta kuin tämä tyyny tänne ensin tiivistämään tota kohtaa ja sitten ei muuta kuin tyyny tohon ja kengät pois jalasta ja vetästään vähän ovea tosta noin ja näin. Nyt meillä on tässä toimiva nojatuoli. Viime vuonna, kun mä olin Norjan reissulla, niin oli monta kertaa, kun ajoin merenrantaa auton ja pistin just tän setupin tähän näin ja
auton kylki oli merta kohti ja ei muuta kuin kattelee maisemia ja ihmettelen. Toimii erittäin hyvin. Sitten lisäksi mitä käytän joka ilta, kun on tässä autossa yötä, niin tää tulee tähän, tämä tyyny tulee tänne ylös ja sitten tää patjasta otettu pala, kun piti lyhentää vähän tätä patjaa, että se mahtui kunnolla tohon noin, niin patjasta otettu tää pala, niin ei muuta kuin tuohon noin ja tässä on sitten tämmönen noja ja tästä voi katsella sitten vaikka pihalle tai vastaavasti niin tietokoneen näyttöä tai läppäriä tai voi pelata vaikka Xboxilla, jotka mä tuun näyttää seuraavaksi. Eli niin kuin äsken näitte jo tuossa noin, niin mullahan tässä tietokoneen näyttökin mukana tässä autossa. Mä oon tehnyt sellaisen telineen tähän, laittanut pystyyn ja sitten tietokoneen näytö saa käännettyyn tähän patjan päälle. Noin. Elikkä kuten kuvasta niin kuin näkyy, niin tässä voi sitten pelata vaikka Xboxia, jotain peliä tai olla YouTubessa tai mitä vaan. Tai sit mä voin tuon mun läppärin liittää tohon ja tutkii vaikka mun kuvaamia videoita ja jotain ottamia kuvia ja mitä vaan. Mahdollisuudet on tietysti rajalliset, oma mielikuvitus vaan niin rajoittaa niitä. Että sellaista ainakin sadepäivinä niin, ja iltaisin ja joskus aamuisin, niin, kun ei oikeastaan jaksa vielä liikkua, niin hyvä katsoa jotain videoa tai pelata vielä peliä ja näin. Niin. Se toimii itsellä aika hyvin. On hyödyllinen. Tässä me ollaan sitten kompressorin jääkaappi. Olikohan tää 45 wattinen ja 25 litraa muistaakseni oli toi, mitä sinne mahtuu tavaraa. Sinne menee maitotölkit pystyyn ihan hyvin. Voi pistää vaikka poikittainkin. Se on erittäin hyvä kokoinen jääkaappi ja sopii tähän kohtaan niinku naulattu. Ja tässä sitten jatkojohtopistake, mihin voi laittaa sähköpistokkeita kiinni. Tässä on sitten sähköpääkeskus eli powerpankki. Elikkä tää on EcoFlown Delta Max. Tää on 2 kW powerpankki. Tää on erittäin hyvä. Kestää pitkään virta. Tää oli testeissä YouTubessa, niin katoin yhden miehen arvostelut tästä. Se ei ole mittarilla mittasi, niin todellisuudessa tässä on jotain 1,9 kW suurin piirtein niinku kapasiteettia. Eli se on ihan hyvä ja on riittänyt tosi hyvin, tosi pitkälle. Ja tässä on eessä 4 tämmöstä niinku, mitähän portteja nää nyt on? 2 USB-C-porttia on ja sitten on näitä toisenlaisia portteja on 4. Mä en valitettavasti muista mikä toi on. Onko se USB-C vai mikä lie kuitenkin. Niin anyway, niin niitä on siinä 4. Sillä takana on sitten 4 pistorasiaa, mihin saa sitten ihan tavalliset nämä niin kuin Xboxit ja näytöt kiinni, jos haluaa. Ja tässä on tasavirta sekä vaihtovirta. Täällä on tupakasytyytinkin takana. Tätä pystyy ladata aurinkopaneeleilla, verkosta tai sitten autosta. Mulla on myös autossa, akulta tulee sähköjohot, niin mulla on tähän oma Alternator Chargeri, mikä lataa myös ajon aikana 800 wattia. Ja sen mä näytän sitten seuraavaksi. Eli tää musta möhkele, mikä tässä nyt näkyy kuvassa, niin on EcoFlown Alternator Charger. Ja tää lataa ajon aikana 800 wattia tunnissa tätä powerpankkia. Ja se toimii erittäin hyvin. Olen ollut tosi tyytyväinen. Ajon aikana niin saa aina ladattua sitten akkuja ja näin ollen virta ei pääse loppumaan. Ja ettei paikallaan ollessakaan virta loppuisi powerpankista, niin mulla on 4 100 wattin aurinkopaneelia. Nämä painaa 2 kiloa kappale ja nämä on jokainen niin tällaisia taipuisia. Mä en tiedä, ne on kun mitoitettu tuohon mun autoon. Tuon takakontin kun aukaisee ja laittaa poikittain, niin ne menee just hyvin sinne. Ja pyöräkotelot vielä toimii semmosena hyvänä tukena tossa noin. Ne on vähän niin kuin rakennettu tähän autoon. Ja sit kun ne on vielä tommosia luottokortin paksuisia noi paneelit, niin ne ei vie hirveästi tilaa niinku tälle leveyssuunnassa tai tälle paksuussuunnassa. Ne on niinku tarkoitettu tämmöiseen pieneen autoon. Ja ne on testannut niitä 400 wattia tulee hyvällä aurinkoisella säällä virtaa niistä. Ne on erittäin hyvät. Ja mitäs muuta? Ei niistä varmaan sen enempää. Nyt ei paista aurinko. Mä en testaa niitä tänään. Uutena hankintana mulle tuli tänä vuonna tällainen
kuljetuslaatikko, mikä laitetaan tällaiseen polkupyöräkuljetustelineeseen kiinni. Nyt täytyy ihan rehellisesti sanoa, että en muista, tää on 300-350 litrainen ja tänne mahtuu tosi hyvin tavaraa. Meillä tuli viime vuonna Norjan reissullakin ongelmana se, että mulla oli toi auto niin täynnä tavaraa, että kun mä halusin mennä yöksi jonnekin, niin minun piti ensin varmaan 20 minuuttia niin koittaa saada aina tavaraa tungittua joka kolo täyteen eestä pois, että mä mahun nukkumaan ja kääntää ton patjan niinku suoraksi. Niin mä en enää halua, että mun tarvii tänä vuonna sitä tehdä. Mä mietin, että se on semmonen upgrade, minkä mä tuun tähän niinku tekemään. Että sellainen tavaroiden siirtely ei enää oikein huvita. Niin tänne saa laitettuun kaikkea kalastusvälineitä, kameran jalkoja, kumppareita, vaihtovaatteita. Sitten tuon makupussin voi esimerkiksi laittaa tänne näin. Siis ihan mitä vaan tuleekaan mieleen. Niin tässä on kantokapasiteettia 50 kiloa ja toi mun auto ja toi auton petokoukku niin maksimissaan kantaa 50 kiloa. Tää boksi, tää teline painaa yhteensä 22 kiloa, eli mulla jää tähän 28 kiloa vielä laittaa tavaraa tänne sisälle. Eli sinne kun laittaa kaikkea kevyyttä, mitä nyt mieleen tuleekaan ja tarvitsee, niin se on aina pois kaikki tuolta pienen auton kuljetustilasta. Ja näin ollen siellä on paljon helpompi sitten operoida tuolla autossa. Mä oon ollut tyytyväinen tähän hankintaan. Moni kyllä nauraa ja tulee kyselee, että mikä juttu tää on, että mikä tää niinku on. Yksi päivä tuossa kioskin pihassa niin joku mies huuti siitä, niin onko sulla auton perässä grilli vielä? Mies sanoi, ei kun se on kuljetusboksi, että tää tietysti voi vähän näyttää grilliltä, kun tää on tämmönen musta ja sitten tästä näyttää. Ootas mulla avaimet taskussa, niin katsotaan. Tähän voi äkkiseltään vaikuttaa vähän grilliltä, kun tän aukaisee. Mulla on täällä esimerkiksi reppu, kameran jalka. Sitten on tämmönen lämmin, jos mä haluan mennä kiven päälle vaikka tai kannon päälle istumaan, niin mä laitan tää on semmonen, mikä rupeaa lämmittää samoin, eli istuinalusta. Sitten tässä on niin jokaiseen autoikkunaan, tää on takaikkuna esimerkiksi, niin on tällaiset peite, miksi näitä sanotaan. No, ainakin nämä niinku estää näkyvyyttä ja sitten niin ei lämpiä autot kesällä, kun aurinko paistaa niin paljon. Auringonsäteet kimpoo pois. Erittäin käytännöllistä. Eli niinku ikkunasuojat, voisiko sitä niin sanoa. Joo, eipä täällä nyt hirveästi ole tällä hetkellä mitään sen kummempaa. Sellainen, niin onkohan mulla mitään muuta sitten tästä autosta? Elikkä siinä on mun kolmiovinen Toyota Yaris retkiauto. Ei oo kummonen rakentaa tollanen. Se on ihan hyvä mulle ollut toi ensimmäinen retkiauto. Mä sen rakensin viime kesäksi, että mä pääsen Norjaan, että mä voin nukkua autossa tuulen suojassa, ettei tarvitse telttaa laittaa pystyyn joka yö. Se oli lähinnä se idea, minkä takia mä halusin tällaisen. Ja mulla kävi viime kesän jälkeen mielessä, että mä voisin rakentaa seuraavaksi vähän isomman retkipakun, mutta aina ne maksaa sitten vähän enemmän ja mulla on tähän riittänyt ihan hyvin. Mä oon muutaman upgradein tosiaan vaan tehnyt tähän, näin toi takaboksi, 2 aurinkopaneelia lisää. Sitten mulle tulee toinen 2 kilowattin toi Powerbankin lisäakku tulee vielä tohon noin. Eli sit mulla on 4 kilowattia virtaa tossa autossa. Niin ja vaihamme 90 ampeerisen laturinkin tähän vielä tänä keväänä, että sellaiset upgradeit on tullut tehtyä, mutta auto ei ole nyt vaihtumassa ainakaan vielä pari vuoteen, en usko. Jo ellei tule jotain hirveätä lottovoittoa, että olisi niin varaa rakentaa, mutta en ole rakentamassa näillä mä en ainakaan ihan heti, koska ne on kalliit rakentaa ne isommat retkeilyautot ja tällaiset näin. Ja tää on, niin kuin sanoin, niin tää on riittänyt vielä yhdelle hengelle ihan hyvin. Ja mä tuun tällä tekemään vielä toivottavasti monia hyviä reissuja. Esimerkiksi niinku tää just mikä nyt on menossa. Mä oon tällaisen hiekkateen varressa. Mulla on auto tässä tämmöisessä pienessä levikkeessä ja mä jään tähän yöksi. Ja sellainen retkiauto ja suosittelen ihan kaikille. Lähtekää kokeilemaan, jos on yhtään käynyt mielessä. On hyvä idea. Eipä tähän väliin mitään muuta, niin kahdellaan seuraavalla videolla. Moi!